Hyvää huomattaa vaan Peräjärveltä, että tervetuloa taas mukaan mitähän me tehdään tänään, olisiko paku tullut tuolla, jos ei onnistu, niin lähdetään veneajelulle. Joku heitti vinkkiä, että se voisi olla myös paskalaitoksen pihassa ja käydään nyt kattoo sieltä sitä näin aamutuimaa. Vaan voidaan käydä Teimolla ja jos se auto on siellä, niin otetaan paska-auto. Niitähän on jonkun verran niitä kaivoja tuossa matkalla, niitäkin voisi siitä sitten tyhjennellä. Jos ei muuta keksitä siinä sitten, olisi taas viikko päässyt puoleen väliin. Jotenkin masentaa toi saa syksy. Jotenkin ihan energiatasot alhaalla. Ei vaan niin kuin kinostele, mutta tää pelaaminen kyllä kinostelee. Tää on hyvä pakopaikka kaikelta. Mutta joo, ei oikein vaihtu mikään kyllä tällä hetkellä. Ärsyttävää. Talvikaan nyt ei itsessään on niin paha. Että kun tulee vaan lunta, niin se auttaa kyllä. On vähän valosampaa ja maailma näyttää vähän kauniimmalta kuin näin syksyllä. Täytyy varmaan jotain lisävitamiineja alkaa ottaa, että saa vähän lisää energiaa ja muuta. Kyllä jotenkin vaan vetää niin mielen matalaksi ja energiatasot alas tää syksy. Eiköhän se tästä lähde. Onneksi on videopelit, mihin voi paeta. Niin käydään nyt kattoo, jos se hajosiko olisi tuolla. Tuolla päin sitten. Saatais sekin alle ja päästä purkaan satsumaan. Eli jos hajosiko löytyy, niin aloittaa satsuman purkaamista kotona. Ja jos se ei löydy, niin otetaan kifu alle ja käydään muutama paskakaiva tyhjentelemässä aikamme kuluks. Mitä jumala? Onks kello vasta 5? Mitä hetkiä mä... Miten täällä näin valo saa mukaan? Onks nyt iltapäivä? Menikö mä nukkuun aamulla? Ei hetki, näköjään. No ne, lisää sekoilua. Syksyn piikki. Mä katsoin kelloa, että ei, kyllä sen oli oltava. En minä tiedä. Nyt mä menin ihan sekaisin, koska siis mä menin 10:00 nukkuun. Ja heräsin tässä pelissä äsken. No kai se sitten oli aamu 10:00. Mä ihmettelinkin, kun puhelin soi. No eihän se ihme ole sitten, jos se soi, kun kello on vasta. Oli vasta sitten A4. Oho, sattuu sitä paremmissakin piireissä. Ehkä hieman alkaa olla jotain syysväsymystä. Voidaan me tietysti Teimolla käydä kattoo, jos sinne olisi tullut lasku maksettavaksi. Saatais ne osat. Sen verran tässä kyllä kerkeis tekee. Täällä on nää 2 mulkkuakin. Tai 1 mulkku. Noi kusetakkaan ei voi kustaa sen päälle. Hyvää päivää ja tervetuloa Teimon kaappaan. No terve. Ei sulla mehua vieläkään eikä mitään muutakaan hyödyllistä näkemiä. Hei, onks tää nyt se peräjärvi? No sä... Ota nyt siitä loput kuset sä... Status D. No hauskaa, en ole ennen kussu striimaajan päällä. Status D, tähän se kuulostaa ainakin tuo Jani. Mikä tekee sillä lailla vähän ärsyttäväksi, koska... Aa, täällähän tää ärsyttäväksi, koska tykkää status D:stä ja... Läykää vihaa sitä tässä pelissä. Mä haluan kustaa sen päälle joka kerta, kun mä näen sen. Sinänsä vähän... Harmi homma, mutta minkäs teet? Sovitaanko, että mä kusas sen päälle IRL:ssä, niin ei mitään hätää. Mut tässä pelissä mä kyllä kusen sen päälle aina, kun mä näen sen. Jos ette oo Status D:tä ikinä kattonut, niin mä heitän linkin sen Twitch-striimiin kuvauksiin. Käykää ihmeessä kattoo. Ja seuraamassa kaveria. Tekee samerkaaria ja muuta semmoista mukavaa. On mukavaa samantyyppistä kontenttia live-striimaa, niin käykää ihmeessä seuraamassa ja kattomassa striimejä. Kyllä mäkin siellä oon aika usein kattelemassa. Mutta joo, nyt on tää paskakasa alla. Voidaan lähteä vähän purkaa satsumaa. Mitä helvettiä tää nyt teki? Ei oo vittu. Vittu paskasa. Vittu
tästä ei tuu mitään. Ei vittu. Mä oon nyt siinä sitten p***n paskakasa. En minä muistanu, että on näin vetin surkee ajettava. Se pitäisi saada kipattua täältä sitten ilman, että se menee tonne turrotkoon. Kiva homma. Noniin, pyörähdäs nyt. No nyt sä oot siinä rotkossa. Voi vittu. Pan nyt johonkin suuntaan, mutta älä tapa meitä sitten, Jouko. Please. Mä en tiedä, missä mä oon jumissa nyt. Että jos tähän tää peli loppuu, niin ikinä en enää pelaa My Summer Caria. Mä oon jumissa täällä. Jee, jee, pojat. Voi vittu väki ja mä en jaksa. Mä kuolen janoon ja jee. Noni. Pääsihän mä, mutta nyt tää hyppääkään enää. No mikä? Mä tiedä mikä tätä nyt vaivaa. Tää on niinku jumissa krautsausasennossa. Jos sieltä sattuu serkkupoika tulee, mun on pakko päästä juomaan meillä. Se siitä satsuman purka, mutta tässähän tää nyt taas menee. Tääkin ihana päivä. Kuinkas pitkä on tästä vielä niin pitkä matka sinne talollekin, että mä pääsen, mua ei kusetakaan, eikä täälläkään oo kaljaa mitään, ei. Mä oon niinku jumissa krautsausasennossa. Mä en pysty työntämään. Tää niinku koettelee. Kyllä nyt koetella. Kun en mä pääse tän kovempaa käveleenkään, niin mä kuolen tonne matkalle. Onks tanssilavalla kaivo? En mä pääse sinnekään. Voi, mulla on oikeastaan mitään muuta vaihtoehtoa kuin käyttää huijauksia, että mä pääsen täältä. Tää on mun top speedini tällä hetkellä. Et ei mulla oikeasti mitään muuta vaihtoehtoa kuin käyttää huijauksia, että mä pääsen tallentaan tai juomaan tai ihan mitä tahansa tekeen, että tää paska niinku alkaisi toimii. Suututte tai ette, niin mä alan nyt tekemään sitä lentohommia. Tää niinku vie aina fiiliksen pelata sitä. Voidaan nyt saada se paska klitsattua, kyllä tää nyt tuntuu toimiva. Tätä paskaa on muissakin peleissä, mutta mä pelaan niitä muita pelejä, niin ne ei sillä lailla kiinnosta mua, mutta kun mä pelaan tätä, niin pitää tommoset auto. Onko? Oh. Noni, päästään hakee joku vetovehi. Hei, otetaanko me kifu muuten kirkolta? Kun tää menee kirkolle päin, niin otetaan kifu ja lähdetään sillä nykäisen tää f***un täältä. Tehdäänskin niin. Let's go. No, saadaan me kirkolla ruokaa ja juomaa baarista, jos ei muuta. Tästä nyt tulikin sitten taas melkoinen työmaa. Ja mä nyt tottunut siihen, että tässä nyt kaikki ei mene aina niin kuin pitäisi, mutta se, että se menee näinkin päin sitä itteensä, niin voi voi. Jätä meikäläinen tähän kuule vaan, mä lähden ottaan paskautu. Se on näkemi. Otetaan taas kunnon vehkeä käyttöön sitten, niin loppuu toi leikkiminen. Käydään vähän syömässä ja juomassa tuolla baarilla. Baarilla. Kun on mahdollisuus. Suosittelen väistää jätkät, jos haluatte pysyä hengissä. No niin, tehkääs tilaa, tulee iso poja pari. Vee siitä ja sinäkin. Älä mulle. Sä oot nyt siinä. Saaks pumpulta tavaraa? Voi kai sitä kokeilla. Lähti nekin apinat siitä. Jos täältä saa, ei saa niinku se on kiinni kauppa. Ja no, käydään syömässä vähän ja juomassa. No terve! Ai sä, niin joo, perkä. Anna makkaraperunat ja kuule. Vaikka kahvikki. Kato, tää on täällä vihasena, kun mä vein siltä kello. Voiko se tulla vähän niinku vilkkaasti, kato, kun mua on aika kova jano. Jos sä nyt siellä, mä en voi tapella sun kanssa, kun mulla on jano. No en mä niitä makkaraperunoita kyllä voi vetää ennen kuin mä oon saanut juotua.
Äkkiä vettä kitusii. Kas jääkyttä. Hyvä. Mutta mikä se kyttävä mummo siinä oli? Mä haluan katto. Mutta mikä muija se on? Kyllä. Kuka hemmetti? Sinä, aa. Ai sä lähit jo kyttäämästä. Sä ei käyttänyt sut. Nyt saadaan ruokaa kitusi ja lähdetään sen jälkeen vetelemään. Saadaan mulle bissekin vielä. Eikä vedä, mä lähden menee. Jää sä sinne vaan. Mä täällä on meininkiä taas kylillä. Taas se mummo on siellä. Mikä mummo sä oikein oot? Mene sisälle, pistä verho kiinni, perille. Kuseen sun kämppääs. Mitä helppien pumppausmerkkejä sä teet? Tänne pelastaa se ajosiko. Tää on niin sekava meno taas tällä kylällä. Äijä, vittu, mä en sitten rikkonut tota lasia, Teimo. Mulle et pistä sitä laskua. Yks hullu riahuusia. Mutta minähän sen laskun tietenkin joudun maksaa. Sehän on niinku ihan varma homma. Viimekskin mä jouduin sen maksaa jostain niin hetkin syystä. Vaikka en edes koskenu koko lasi. Eiköhän se sama homma tapahdu tällä kertaa. Ajosikon pelastus vie tähän päivään. Johan tässä on taas ollut kaiken näköistä ja tää yks sekopää vetelee tuolla. Onko mua teli ylhäällä vai alhaalla? En muista, mutta... En muista sitäkään, mutta eiköhän tämä teestä. On se hyvä, ettemme muuten nyt niinku jälkikäteen ajateltuna, niin hyvä, ettemme kuoltu tossa ulosajossa. Nyt tuli vaan mieleen semmonenkin asia, että siinä olisi voinut käydä niinkin. Että silleen ihan positiivista. Kästää sut tänne perssiseen kiinni, niin noin, päätään vetää. Kotia kohti, johan tässä on valvottu. Sieltä varmaan johonkin vielä soittaa jossain vaiheessa. Let's go! Nää tiet on vaan vielä niinku yöllä. 10 kertaa pelottavampia ja kapeampia. Tai ainakin ne tuntuu siltä. Ei saa, eihän se jäänyt siihen siltaankin. Onko se hajosiko siellä vielä? Ei nyt kilimperse. No ei oo. Mihinkä perseeseen se nyt jäi? Ei vaan ihan oikeesti, eihän se nyt lentänyt jokeen. No siellä se on. Voi jumaputtaa. Varmaan kannattaa tossa letaarille kädessä tallentelemassa ja jatkaa tästä sitten. Sitten taas kun hommat toimis vähän paremmin. Me voidaan nukkua tuo hytissä ja jäädään fletarin pian viettään yö. Entä sä nyt oikein muu auta? Jatkaa sitten huomenna päivän valossa. Näinhän me teemme. Oon pihaan pötköttelee ja ihmettelee tätä elämää. Ei juman kautta tuo aika enää mitään tehdä, joten... Ihan turha homma. Olkoon tämä nyt tässä huomiseen. Näin on pojat näppylät. Ja kilinkellit. Mennään pötköttä. Jatketaan tästä tätä meidän urakkaa. Ensi kerralla ja kiitos kun kattelitte videon, muistakaa tykätä videosta ihmeessä, jos oot uusi täällä tilaa kanavaa, tää oli pelaa, että teillä on ollut ihan jees alkuviikko, se on moro.